Mun nimi on Topias Rantala, nimimerkki on Kuhnu ja mä oon Suomen Overwatch-maajoukkojen joukkojen johtaja eli General Manager. No e-urheilun pariin ylipäätään mä päädyin silleen, että opiskeluaikoina korkeakoulussa niin mä järjestin erilaisia tapahtumia, niin kuin laneja sun muuta semmoista, ja sitten mä järjestin Suomen ensimmäiset opiskelijoiden elektronisen urheilun SM-kilpailut, ja sitten samaan aikaan mä olin yhdellä SM-liigaseuralla duunissa, ja silloin mä aloin puskea sinne sitä idistä eteenpäin, että ne ottaisi siipiensä alle jonkun e-urheilujoukkueen, ja sitten sitä kautta mä päädyin Overwatchin pariin loppujen lopuksi. Se olisi aika varmasti CS silloin. Ehkä LoL tai korttipelit, mutta CS on kyllä mulle sitten niinku ykkösjuttu Overwatchin jälkeen. Uudelle pelaajalle mun vinkki on aika päinvastainen, mitä yleensä kaikki pelaajat sanoo, että pelaa paljon. Mun mielestä se pitäisi tehdä niin, että se on niinku tavoitteellista ja se on terveellistä, että kaikki elämän osa-alueet ei vaan romaha sen pelaamisen alla, vaan nyt pelaa fiksuja määriä, mutta pelaa tavoitteellisesti ja koittaa löytää sitä ympäristöä, missä voisi kehittyä, eli pääsisi tiimeihin. Aina tietty, se ei ole kaikista easeintä, mutta koittaa vaan verkostoitua pelaajien kanssa Discord-servuilla tai Ranked Questissa tai missä tahansa, niin sillä pääsee eteenpäin. No, mä oon aika nörtti. Mä tykkään niin kuin lautapeleistä, mä tykkään totta kai muistakin videopeleistä, mutta sitten mun ehkä niin kuin isoin harrastus penkkiurheilun ja urheilun, niin kuin perinteisen urheilun seuraamisen lisäksi niin on sitten Warhammerit, eli miniatyyrifiguuripelit. 2018 Winter Assemblyllä silloinen mun tiimi, Team Nemesis, me pelattiin Ense eSportsia vastaan semifinaalimatsi. Se oli best of 5 ja se päättyi 2-2 drawiin, jos mä muistan. Ja sitten tuli ruute niin kun käytännössä 6. karttana. Ja se meni, niin kun, että molemmat puski sen kerran päästä päähän. Ja sitten se meni OT:lle ja silloinkin molemmat taisi päästä niin kun kakkospointin yli. Ja sitten se oli ihan hullu hypä. Mä muistan sen tilanteen vaan, että siellä oli niin paljon jengiä yleisössä. Ja sitten kun me oltiin niin iso altavastaaja NC-kohtaan. Me lopulta hävittiin se matsi, mutta sitten se oli silti niin hyvä peli, että se on niin kuin varmaan mun lempimuisto Overwatchista. Mun nikki tulee itse asiassa Harry Potterista. Et suomen kielellä, tai kun kaikki Potterit on aina suomennettuja, niin se on nimet vedetty suomeksi, niin mun nikki tulee alun perin siinä oli semmoinen hahmo kuin professori Kuhnusarvio, ja sitten silloin back in the day mä pelasin Traviania, ja silloin junnuna mä pistin mun Travian nikiksi Kuhnusarvio, ja sitten kun mun tilillä meni niin hyvin, niin sitten siihen otettiin muita pelaajia, että siitä tuli niinku duaali- tai triplatili, että siinä oli monta, ja sitten siinä kohtaa mä lyhensin mun oman nikin vaan Kuhnuksi. Viime kertaan verrattuna niin meillä on ainakin paremmat lähtökohdat siinä, että 2019 niin meillä oli roolituksen kanssa aika ongelmia, koska me ei saatu niitä pelaajia, mitä me tavallaan oltaisiin haluttu niihin rooleihin. Ja sitten meillä joutui pelaamaan supporttipelaaja Depsiä ja tankkipelaaja Depsiä. Tietysti molemmat oli hyviä myös niillä rooleilla, mutta ei ne ollut niiden main-rooleja. Se on niin kuin ainakin iso asia, mikä meillä nyt jo on paremmin. Ja totta kai niin kuin se viimekertainen oli floppi niin kuin meidän taitotasoon nähden, että se, että me jäätiin täysin gruppien ulkopuolelle, niin se nyt ei mitenkään vastannut edes sitä meidän silloista tasoa, vaikka meillä oli niitä off-role-pelaajia. Paremmin menee jo sen takia, että me ollaan rakennettu joukkue nyt niin, miten se pitääkin olla. No se on kaikista kivointa, kun sinne lähdetään niin tuolla porukalla, se on kuitenkin niin erilaista sit, mitä arjessa on. Että se, että nyt me päästään olemaan niin pitkään, niin se on kiva niin kuin hengittää ja elää sitä World Cup ja niin kuin BlizzCon tunnelmaa niin pitkän ajan verran siellä. On se nyt tietty paljon tuttuja kans niin kuin eri maista, kenen tapaamisia odottaa, mutta ei niiden tietty odottaa sitä, että päästään stakelle pelaamaan niin kuin oikeasti ison yleisön edessä.